Tervetuloa kakkosjaksoon. Tässä jaksossa pelataan hetki Minecraftia. Mutta ihan hetki. Otetaan peli, sitten luodaan uusi maailma ja me näytämme tässä, miten tehdään ensimmäinen yö. Eikö niin? Ensimmäinen. Otetaan selviytyminen ja bonusarvo. Ei selviytymistä. Mä näytän nyt, miten tehdään ensimmäinen yö. Okei. Seuraavaksi minä. Päähenkilö. Let's. Missä on kävellä? Se arkku. Jos sulla on ylhäällä. No niin, tietysti. Tuolla. Voit ottaa soiduukin mukaan, Joo. niin kuin mä aina teen. Joo, ota myös aina arkunkin. Joo. Tässä onkin kaikkea hyvää alkuun. Niin. Nyt sinne pitää tehdä kaikista puulankut. Mitä nyt? Mikä tolppa toi on? En tiedä. Aika erikoinen. Niin, en tiedä mitä sä haluat tehdä tänään. Mä en tiedä. Mä ajattelin laittaa tänne vaan reijän. Mennä sinne piiloon. Pikkureijan, mikä ne reikä on? En tullaisi kirvestä. Niin. Ehkä tikku. Ei tule seinä vastaan. Ei tule vastaan. Ei kun on kirves. Ei kun hakku. Ota hakku. Joo. Tää mikä vaahakku. Puuhakun ainethan tehdään. Otetaan nyt. Eikö ota mallia? Sä teit tän aluksi jotkut viekat ja hakut. Niin pitääkin tehdä. Eikä talo. Onko puuta? On tietenkin sun varastos. Mites tästä saadaan? Pitäisi olla kaikista puulankkuja. Mutta ei se olla erilaiset. Miten näistä tuu? Koska puulankku tehdään aina yhdestä. Joo. Varo ettei tule yö. Ole mun hakku. Kaheli tietenkin. Vai joo, vai nähti. Eikö se aloitus? Tuh. Ei muja saa aina tehdä. Niin kuin mä oon sanonut. Mutta raita myös pitää tehdä. Joo. Tehdä ovet. Joo. Mutta tehtikö aina muuri? Jotan joskus aina matkatyöpöydän varten vuoksi.
Tuli liikaa. Mites ovi tehdään? Tarvitaan 6. 6. Joo. Ai näihin sivuihin vai? Joo. Ei. Ei vai? Ei 9. Mä näytän. Näinkö? Joo. Okei. Okay. Tämäkö? Joo. Hyvä. Hei. Lisää. Vielä ei oo sitten. Uuni. Niin, eikä meillä ole No, mitä? sänkyä. Ei tietenkään. Miten tehdään uuni? Näinkö? Ei. Näinkö? Ei. Pitää ottaa toi tosta pois. Tää vai? Joo. Hyvä. Tän uunikin. Niin. Hei, mä teen yhden jutun. Vielä. Mä voin jatkaa tästä. Noin. Kahdella sormella. Mitä sä haluat tehdä? Tutu. Niin, mut mitä? Ajo. Nyt tulee työpäivä. Se on väärä. Kahdella sormella. Kahdella sormella painat. Noin. Kahdella sormella. Sitten se on paljon. Kahdella sormella. No ei. Mitä ei? Napsautat vaan kahdella sormella. Näinkö? Kahdella. Näin. Tällä. Noin. Hei. Onks tää väärä ruutu? En tiedä mitä sä nyt tehdä. Eikö tätä ei sittenkään voi tehdä tällä? Mitä sä yrität tehdä? Kerro mulle. No. Kohta näet. Hei. Miksi se leikkaus nyt tulee? Ai se leikkauspöytä. Joo. Ei se tuu. Miksi ei tule? Ei se tolla ainakaan voi tehdä. Kyllä tällä pitää. Ei sitä noin. Miten se tehdään? Siitä on 4. Okei. Sitten se ratkaisee, että missä kohtaa ne on. Niin. Ja se oli just väärä kohta. Vieläpä noin. Antaa olla sen. Jäi. Mitäs muuta? Kohta pitää lopettaa video. No. Toivon vaan, että tehdään muu kuin pelkkä tämä. Mutta voi tätäkin jatkaa. Mutta koska ei mahdu pitkä video.
Kumpa löytäisi? Hei. Arvaa miten aina mä teen. Silleen, että aina ensin tuhlaa nämä huonommat. Alatko sä tekemään kaivanteita? Alatko sä etsimään jotain? No miten? Mitä nyt tarvittaisiin vielä? Lammas. Nilakka. No ei tänään. Ei siellä ole hirviä. Onks tää hirviöton? Kemia. Okei. Yksi var. Okei. Meillä jäi näin paljon. Voitko 7. mennä kastoon lampaa? Joo. Onko aika pelata? Pelata. Joo. Onko pelata? Mitä pelata? Ei kumpas se hirviä. Kysynkö sinä? Mitä pelata? Eikö tappelua? Joo. Hei, nyt pitää laittaa video pois. Kiitos! Kiitos, että katsotte. Palataan sitten asiaan, kun seuraavassa pelissä kaivetaan ja etsitään malmia ja kultaa ja rautaa. Timanttia. Hei hei! Katsotaan se.